No tänään potun keittiössä niitä broilerin hernekeitto, mutta nyt tehdään sitä tulisempi veressä. Pistetään nakamuritsi. Joo, että on pikkusen tuosta. No ei oo tuosta revennyt vittua. Mutta pistetään nyt sitä jaahetta, niin siinä on lusikka, niin oho! Nyt tuli kyllä aika, noo. Annetaan mennä, kerran sen vaan kipa. Siellä on nyt yli ruokalusikallinen sitä nakamuritsijauhetta, niin eiköhän sitä suoha ihan teräkkä hernekeitto tähän hienoon sunnuntaipäivään. Ei mitään, niin kohta sitten maistellaan. Joo, se on pottukura, terve. Vielä on tämä nakavuoris herkkeitä myös. Ja täytyy sanoa, on muutama lusikalle ottanut tästä, niin en ole ellei sinne enää tuli sitä herkkeitä. Mä oon vittu niinku Ruuno, mä pois nyt siitä. Minä sanoin, että on paakkua. Huhhuh. Silmät on tuossa vittu punaista. Nakamuri sernekkeet olleen, niin annetaan arvosanaas 5/5. Hyvä on, mutta tulin. Mutta tosi koko ajan topolta on pillekin suus, mutta parempi näin kuin ihan paljottava, että minähän pistin ihan ruokalla. No minä pistin tuollaisen ruokalusikalla sen siihen. Että hyvin potkii sillä. Suosittelen koetta. Ei tässä mitään. Täältä tähän minä jatkan syömistä.